Jokaisen pitää aamulla mieltää, että mä olen myyjä. Sillä ihmisellä on olemassa siellä tarve, joka teidän täytyy tunnistaa ja valita siihen tarpeeseen sopiva hyöty. Tästä tullaan siihen, että miten me luodaan asiakkaalle se, että mistä se maksaa. Myyntityössä ei ole oikotietä onneen. Aina kun sun palveluvalikoima kapenee, niin kilpailu kiristyy. Toi on just toi noin. Miettikää nyt. Lienee tarpeen näissä valmennuksissa just puhua siitä, mitä me voidaan tehdä näiden asioiden. Se pitää olla sääntö, että kun me mennään, niin me tehdään kaupat. Pitää aina päästä sinne sisään. Isojenkin kauppojen tekeminen ensikohtaisesti on täysin mahdollista.